koko tästä tulosta yhteen palaillaan sitten ensi viikon alussa. Yrityksen piirakoita myyny 8-vuotiaasta asti aikanaan asiakaspalvelu, ihan sama mikä työ tahansa, niin asiakaspalvelutaidot on niin kuin korvaamattomia, koska sä teet ensivaikutelman itsestäsi ja sitten yrityksestäsi siinä ensimmäisessä muutamassa sekunnissa, mitä sitten sillä kanssa on. Tästä saatte nostaa jokainen yhden lapun, niin sitten on siinä sellaisia asioita, joita mä oon pitänyt myöskin työelämässä tärkeitä. Lukekaan vaan, mitä siellä on. Mutta yhtenä arvo on tuo vastuullisuus, niin mitä kaikkea se tarkoittaa, niin se tarkoittaa kyllä todella paljon, että nämä työajat, hyvä asiakaspalvelu, jos on avaimia ja niin poispäin. Sitten hain ISS:lle töihin. Ja nyt mä oon ollut tässä vähän reippuolitoista vuotta. Mulla on alaisia semmoinen 50, hyvin monipuoliset asiakaskohteet. Ja töitä on mukavasti. Ja haetaan koko ajan ammattitaitoista henkilöä tai kasvavia henkilöitä. Tuleeko teille nyt mieleen, että niin kuin tästä meidän tarinasta, me vähän jututaan teitä, että minkälainen on teidän mielestänne hyvä tyyppi niin kuin meidän näiden työuraesimerkkien kautta? Tai työkokemusten kautta, eli uran kautta. Mä teille teitä kaikille. Hei. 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 Ujoshan saa olla, kaikki me ollaan ujoja jossain tietyssä vaiheessa. Se ei ole niinku mikään miinus, mutta sillä tavalla reipas. Sitä voitte harjoitella kaverin kanssa. Tuleeko sulle jotain muuta? Vaikka on ujoja arka joissain tilanteissa, niin mua niin puhuttelee sit semmonen niin jotakin kautta välittyvä ote ja innostus ja kiinnostus. Eli meillä on ohjelmassa nyt tää opiskelijoiden työelämä treffit. Ja pikadeitellä mennään, eli jos te olette olleet joskus pikatreffeillä, niin menetelmä on tuttu. Eli 20 minuuttia kerrallaan on sitten jokaisella ryhmällä aikaa harjoitella sitä työnhakutilannetta siinä kyseisten työnantajien kanssa. Tervehdys. Kiva, että pääsit tulemaan sovitusti työhaastatteluun ja nyt sitten reippaista siivoojia tähän haetaan. Ja, niin mitä sä niin itse kuvailet, että miksi sä olisit oikea henkilö tähän? Onko sulla minkälaiset kulkumahdollisuudet työhön? Miten sä koet työyhteisössä toimimisen? Onko sulla aikaisempaa kokemusta? Onko sulla työturvallisuuskortti? On. Entäs hygieniapassia? On. Okei, aika hyvin. Mutta aamuherätykset ei sulla ole, jos joutuu lähtemään. Mites alkoholin käyttö? Ei, milloin sä haluat aloittaa? Mitä? Milloin sä haluat aloittaa? Aikahan! Tää tuli kyllä mulla ihan perus niin kuin valmistautuminen, että tämmöisiin niin kuin hyvin peruskysymyksiin, omiin vahvuuksiin, heikkouksiin, työyhteisön asiat, vähän miettii mitä on, mikä motivoi sinua niin kuin töissä. Saa hakeutua, saa olla silleen, niin kuin, että ei sille vaan emmahan mitään. Pienellä valmistautumisella saa niin vietettyä ne pois ja silloin se niin kuin, työnantajakin niin kuin näkee, että sä oot valmistautunut siihen tilanteeseen niin kuin paljon paremmin sitten. Että ihan tosi hyviä vastauksia sieltä kaikilta tuli. Yleensä aina työnantaja sanoo teille, että onko sulla jotakin sanottavaa tai kysyttävää. Niin se on se hetki, että jos ei äly kysyä niitä asioita, joihin te olette valmistautunut, niin sanotte rohkeasti, että tämmöistä asiaa olen miettinyt. Mm-hmm. Työnantaja ei yleensä kysy, onko sinulla kysyttävää, vaan mitä kysyttävää. Niin! Siinä on hirveän helppo sanoa, että ei ole. Vaan että mitä haluaisit tietää vielä. Ja se kehuminen, itsensä kehuminen, niin on aina aika vaikeaa, mutta kun sanoo napakasti, ei sitä tarvi yli sanoja olla siihen. Sanoo, että me on hyvä tekijä, että ei siinä sen kummempaa. Hyvä, kiitoksia. Rohkeasti vaan työtä hakemaan. Reipas ja erottaudu, niin me löydetään sut sitten.